niin avoimeen. Mä menin akkunaan, kun tajusin sen tilanteen. Sua pyysin katsomaan, sä kauhistuit. Procol Harumin Conquistador on tätä nykyä popmusiikin klassikoita, ja niinpä sitä on kohdeltu sen ansaitsemalla arvokkuudella. Kappaleen mahtava tausta jousineen ja puhaltimineen on Kalervo Halosen huolellista sovittajatyötä, ja sanoittaja Juha Vainio on venynyt huippusuoritukseen. Tekstissä on aika lailla asiaa. Se puhui murtaen, te saitte uuden komennon, jo tiesin uutisen. Jo olin nähnyt teräspään ja toiset perässään. Mä katsoin kodistain, kun ajoivat ne kadullain. Ja äskeisen jykevän soitannan päälle jotain vähäsen rempseämpää. Tämä on tarina Anteron ja Inkeriin. Hunnin ja Kimman, jotka väsyivät saamiseen. Ne halus toimintaa, joka jännitystä tuo. Tämä Steve Millerin ohjelmistosta tuttu Take the Money and Run on saanut Eero Luparin hulvattomassa käsittelyssä nimekseen luontevasti Antero ja Inkeri. Pistooleilla pelotellaan. Antero veti Naironin päähän. Inkeri auton jostakin sai. Soittamassa ovat Nono Söderberg ystävineen ja mukana ovat myös Kasevan pojat. Puolen mailin päässä vanha rautatie. Vie hörkattiloita, siellä jarrot valittaa, rauta vai. Tämä kappale on nimeltään Rauta hautaa kylmempää. Ja pelkkää rautaa tämä onkin. Doobie Brothers -yhtyeen alkuperäinen country rock -versio oli sovittaja Nono Söderbergin mielestä liian kesyä kamaa, joten hän hieman muotoili sitä uudelleen ja tässä tulos. Tosi tiukkaa funkia ja loisto esimerkki kirkan kovemmasta puolesta. On hautaa kylmempää, rauta vain. On hautaa kylmempää. Taustalla laulavat Maarit ja Irina Milan, joista viimeksi mainittu on myös kappaleen sanoittaja. Matkastakaan, en välittää pois, vielä luonain oot vaan. Vaik mennyt oot pois, sun sylis lämpöiseen, mä ikään kuin jäin, vaikka sun... Irlantilainen Van Morrison on aina ollut kirkan laulajasuosikkeja, ja niinpä päätettiin ottaa tälle levylle yksi hänen sävellyksensä. Sulta vain rakkauden sain. Sulta vain. Kovan kuuntelun jälkeen päädyttiin tähän Moondance-LP:ltä löytyvään kappaleeseen Crazy Love, jolle Vainion Junnu antoi nimeksi Rakkauden sain. Tämä on sellainen iisimpi kappale, jossa kirka herkkäilee kauniisti. En mitenkään. Niin mä reissun tein, sain myös tarpeekseen, sen huomaa jo toisinaan. Tämä on kirkan kaksipuolta LP:n päätöskappale, ja se on pantu viimeiseksi sen takia, että sen jälkeen olisi aika vaikea soittaa enää mitään. Kappale on yksi 60-luvun parhaista sävellyksistä ja yksi 70-luvun parhaista kirkan tekemistä kappaleista. Aina on. Mä en voi jatkaa, siis paras kai ois, jos he vain luulis.
tulkinta on todellakin mahtava ja apuna ovat muun muassa lyömäsoitintaiteilija Esko Rosnell ja sähköbassoherkuttelija Heikki Virtanen sekä tietysti Islanders-yhtyeestä tuttu Kalervo Halonen, jonka urkusoolot tulevat koskettimien ynnä polkimien kautta suoraan sydämestä. Elukot vain! Jotta kesän musiikkinautinnot eivät jäisi kovin yksipuolisiksi, niin Kirka ja kumppanit toivottavat meneviä hetkiä kaksi puolta LP:n parissa. Moi!